Hyvää huomenta päivää ja tervetuloa Nelisedän ja Batmanin pariin. No niin. Edellisosa oli lyhyt, eli te tiedätte, että osa tulee elämään silloin kohtuullinen. Eli tää tulee elämään kohtuullinen. Okei. Ja sut mä haluun pois äkki. No niin, tuppas sä tänne. Noni. I'm here to put you down. Hei nyt, jätkä. Sinä menetpä siitä. No niin, ja nuokkakin. Ja hei, sulla on ase, sä et saa niitä käyttää. Silloin saa nokkaansa. Okei. Okay. Jaha, siellä onko seuraava reitti? Näin. Ohoja. Apparently the Joker's afraid of me. Wouldn't let me out. And for good reason. I don't like having my time wasted. You should have known trying to kill me was a waste of your time. Well, you won't have to worry about that anymore. Not unless someone else puts up 50 million bucks. I wasn't worried. Tyyppi voi ihan kaikessa rahassa punnertele tuolla. Kyseessä oli D-Stroke. Periaatteessa D-sin versio Deadpoolista, tai Deadpool on tuolta oh man. Sinne vähän. Noni. Okei, tää ei tule ihan hyvä juttu. No niin, me saatiin vähän tosta. Noin. Mä en näe mitään tällä savussa. No niin. Oh. No niin. Sieltä. Mä haluun noin chokloovit. Aktivoivat, me ruvetaan saamaan porukkaa lakoon. Oikein uraakalla. Täällä on ninjoja ja sun muita. Täällä on kaikki mitä mä oon piessyt muuta täällä vankilassa. Okei. Okay. Nyt ei porukka enää pysy perässä. Noniin, siinä me ei oo ensimmäinen chokloo. Siellä on joku ninja-tyyppi ihan selvästi. Noniin. Apua! Oh shit! Täällä on aivan liikaa porukkaa. Ja noniin. No niin. Ja sieltä. Ja sutki alas. Hei, et. Ja sieltä tippuhan se. Herra jästä, se oli sitkeä kaveri. Huhu. Sinne pistettiin just porukkaa lakoa enemmän kuin laki salli. Ja next. Please. Juhu. Ovi auki. Siellä on riotit ollut ainakin. Okei. Okay. Keep out. Aha. Pehmustettu patio, jolla tää alkaa muistuttaa todellakin erittäin hullua paikkaa.
aivan helkutisti tapettu vartijoita sun muita. Huhhuh. Kurkkuakin rupee kuivaa, että hörpätä taas juomista. Sodastreamillä tehty helvetin paha Coca-Cola, jos ei muuta, niin ainakin ääni tulee takas. Paljon tuolla on porukkaa? 10 Unarmetti. No niin, nyt. Oh shit. Toi kaveri ei kiva. Täällä on vaikka mitä. Täällä on kaikki, nää pahenee koko ajan, ootko huomannut. Ai samperi. No niin, huhu. Ne ei mennä kivat bileet. Nyt parani bileet heti huomattavasti pois. Enkä säilytä sua viimeiseksi, vaan mä hoitelen sut tässä välissä pois pelistä. Soklovi. Meipä sä niniä pois siitä. Mä en tykkää teistä karatekoista. Vihtittekö te ottaa niistä? Ei, mistä sä aseen sait? Hei, päppä. Nyt. Oh shit, siellä on tyyppi. Oi, hei. It's him or us. Noniin. Counterit. Ja sinun vuoro seuraavaksi. Ota hetki, pysy paikalla. Sun ja siitä. Ja sulle counteri. Aha, sä oot vielä tajussasi. Noin. Ja ooooooh! Se oli nätti. Joo, edellisessä oli lyhyt, myönnetään. Tääkin tulee varmaan olla lyhyt, koska mä jos jokari kanssa jo tappelen, niin se on erillinen osa. Let him go. I understand you. You had a chance to let me die, and you didn't take it. I bet right now you're wishing you had. I've killed a lot of people. I brought the city to its knees, crippled the police force, and it's not even time to unwrap our presents. Chip it! Let's do this. Okay. Bane? So, what our friend Bane holds in his hand is a heart monitor. Once he clamps it on, every beat of his bacon little heart will charge the battery on this electric chair. And when it's fully charged... So either you kill Bane... No, won't kill him. But you will. You will fight me with all your resolve, or you will die. Someone is going to die. You, me, or the clown. The question of which one of us it is in your hands. Oh, shit! Tästä tuleekin pitkä jaks. Hai, level up. Mä oonko lousakan pakti, kiitos. Ja mielellään... Ei nyt, mä painan väärän nappi. Lousakan pakti... Mä en saa teitä... Mulla on tuleeko critical counteria. Right control hints. Okay. Mä otetaan tätä. A compassionate man would be home, mourning the loss of his servant and lifelong companion right now. Yet here you are. Meidän pitää muistaa, miten tätä banea vasta taisteltiin. Just in case either of you were thinking of getting smart. No, beat on.
ja takedown. Tää Bane on, tästä tää pirullinen, tää on erittäin haastava ainakin viime kerralla. Oh man. Sä otat vaan noita kavereita, tää ei oo enää reilu siitä. Ultra stun. Pitan. Ja samalla pieni blokki. Take down. Ei näin. Oh. Menikö sinne mun selkä? Menikö selkä? Don't move. Maybe you shouldn't move. Okei. Gordonit oli oikeaan aikaan. Oh, good lord. Careful, Jim. When that chair goes off, that's 2,000 volts. You won't make it. You don't need to. Jim. Have a seat, Jimbo. We'll fry together like two little potato latkes. I got a pulse. I'm gonna jumpstart your heart. Kill you again. May you find the peace in death that you did not find in life. I'm not looking for peace. Okay, päästäkäs me kunnolla matsaan. Use my shock gloves to temporarily stop Bane's heart. It's my only hope. I don't think Bane has it in him. What do you think? Can he really kill? Then take the easy way out and let us die. Beat down. Take down. Banelle. Oh. Your misery then. Oh shit, Bane tekee musta selvää. Aika helposti tässä mätössä. Ai ja siinä lähti henki. Mäpä tuun takas sitten, ketä Bane on vähän sellaisessa vaiheessa, että mä saan sen maihin kiinni. No niin, me ollaan hyvässä vaiheessa tässä Banein kanssa. Huhhuh. Näkee vähän liian hyvissä vaiheessa. Näin. Toivottavasti me ei herätä tästä henkiä oikeesti nyt, kun me saatiin sen viimeinkin piestyä. Mennäsi unohtaa pistää nauhoituksenkin päälle. Noniin. Bane käynnisty nyt, perkele. Noniin. Animaatio taas siitä tullaan. Meidän pitäis muistaa, että Bane on hullu. You leave me no choice, Mr. Wayne. Oh shit! Oh shit. Tästä onkin hyvä jatkaa ensi kerralla. 400 toivottaa kaikille mahtavaa päivänjatkoa ja muistakaa painaa sitä tykkään nappia. Moikka moi!